Tervehdys kaikille, nimi on Arskapäyksen 7 ja tervetuloa takaisin Pokemon Moon Wifi-matsi-sarjan pariin. Tällä kertaa meillä on luvassa Battlespot-tiimiä jälleen kerran. Tällä kertaa meidän teemana toimii niin rakkaat ja suosikki Pokemonini Eeveelutiot. Elikkä kyllä, nyt todetaan se tässä vaiheessa. Arska on Eeveelutio-fani, koska hänen maskottinsa Glaceonkin on Eeveelutio, niin siitä voidaan päätellä, että kyllä, Arska tykkää Eeveelutioista ja varsinkin Glaceonista. Ja tällä kertaa tiimin päätavoitteena on päästä käyttämään Eevium siitä, eli Extreme Evo Boostia, joka on siis tämän Eeveen Z-isku, jolla se saa statti-boosteja jokaisen stattiinsa plus kakkosella, eli periaatteessa yhden Swordstancen verran. Mutta se niistä boostaustehoista, se ei varmaan kiinnosta teitä pätkääkään. Kaikki mun tiimiläiset on priidattu samasta Eeveestä, ja kaikilla on luksuripalo, siinä on selitys tällä kertaa. Ja kaikki Eeveet on luksuurisia niin ihania, niin mä laitan ne semmosiin palloihin. Esitellään joukkue pikkuhiljaa. Eeveellä on Last Resort, koska ilman Last Resorttia Eeveumsi ei toimi. Sitten meillä on Stored Poweri, sitten Protecti ja Baton Passi. Eli tämä on tämän tiimin passeri, eli se siirtää mun viidelle muulle Eeveelutiolle nämä statsit, kun se ei itse pysty taistelemaan. Mutta jos se saa tilaisuuden, se käyttää sitten Stored Poweri. Adapt Ability on sen abilitynä ja Splitti löytyy tossa. HP ja Speed ja lopulta annettiin Defensille. Sitten Jolteon, Thunderbolt, Volt Switch, Shadow Ball ja Hidden Power Ice. Statsit tämän näköisiä. Ja tämän tarkoitus, tämä on ihan perus Jolteoni ja ja sillä on Focus Sash, koska Jolteon on se, mä koin, että se tarvitsee tämän Focus Sashia ja sähkötyypin Eevee on totta kai hyvä omistaa tässä fightia varten. Sitten Leafeon, sillä on Leaf Blade, Exisor, Quick Attack ja Synthesis, sillä on Life Orbi ja mahdolliset Sunny Dayn userit joutuvat tutaamaan sen voiman. Syy miksi sillä ei ole Swords Dancea, se olisi muuten ollut Synthesisin tilalla, mutta koska mä luotan tähän näin pikkuiseen Eeveehin, niin mä luotan, että se tuo boostit tälle ja sit se voi tulla Leaf Blade, Exisor, Quick Attack ja sit hiilata itteensä. Ja Life Orbi tekee paljon damage, niin Leafeon voikas vaikka sweepatakki tänään. Ja Splitti löytyy tossa lopulta annettu HP:lle. Ja mitä olis ilman tiimi ilman mun maskottia, kun varmaan kaikki arvas tän. Mitä Eeveelutiota Sarska käyttää? Ice Beam, Frostbreath, Shadow Ball ja Synchronoise, elikkä Synchronoise toimii vaan silloin, jos on saman tyyppi Pokemon kentällä. Ja tämä on Citrus Berry ja tämä on tämmönen Speederi Eevee, joka kestää. Frostbreath, koska kritit tykkään Frostbreath hyökkäyksestä aika paljon, siksi haluan käyttää sitä. Ja Synchronoise, mä en oo ikinä käyttänyt Synchronoise, mutta jos joku jäätyyppi kuvittelee tulevansa Glaceon, niin mun maskotin tiedä, niin Synchronoise tulee ja damagea on tulossa. From left and right. Sitten Vaporeon, Scaldi, Ice Beam, Wishy ja Protecti. Modesti, Water Absorb, Leftovers, tämmönen bulkisetti, HP Sweeperi, elikkä Scaldi, Ice Beam ja tilante tulee Wishy ja Protecti ja sit se saa Leftovers ja se selviää. Tää on Vaporonin taktiikka, mä en niin ekstreemistä Vaporonia halua tehdä, mutta offensiivinen Vaporon on aina kivempi mun mielestä. Ja sitten Sylveon, Moonblast, Training Kiss, Shadow Ball ja Hidden Power Fire. Tuolla on Pixelate, koska mä en tee Q-Charmilla pelittäessä yhtään mitään. Ja miksen mä voinut tuoda Omega Rubista Hyper Voice, priidat tehdä siellä Eeveetä, jolla on Hyper Voice, joka menee Sylveonille. Vastaus siihen, mä oon niin laiska, että mä en jaksanut. Ja kuitenkin mä haluan kontenttia teille, niin mun piti tehdä tää sitten tämän kautta. Ja tää Assault Vesti ja Splitti näkyy tossa. Elikkä Sylveon, Vaporeon, Glaceon, Leafeon, Jolteon sekä Eeveet. Tehkää mut onnelliseksi, eiköhän lähetä nettiin. Huhhuh. Piti päivittää DS. No sen siitä saa. Siinä on joukkue vielä kerran. Eeveet, Jolteon, Leafeon, Glaceon, Vaporeon ja Sylveon, tehkää mut ylpeäksi. Giannis Kreikasta on meidän ensimmäinen haastaja tämän päivän. Matsissa näitä löytyy Genesect, Yveltal, Dragonite, Drifblim, Leavanny ja Mewtwo. Oi vitsi, kun mä unohdin sen Pokemonin nimen. Tosiaankin se valitsi boksuunsa tosi nopeasti, että mä aletan silloin Genesecti, Yveltali ja Dragonite. Niin heti ensimmäisenä tietenkin otetaan toi meidän
Eevee, Jolteon ja nytten tämän perusteella voitaisiin jopa ottaa tuota... Otetaan Sylveon, se kestää paremmin. Elikkä Eevee, Jolteon, Sylveon, let's go! Mä olisin kyllä ottanut oman suosikkini, mutta sitten siinä olisi mitään hauskaa, jos mä koko ajan ottaisin Glaceonin. Mä tiedän, että se hoitaisi hyvin Yveltalin ja ton... Dragonitein. Mut siis tosiaankin... Mä vaan oletan, että se otti noin kolme ensimmäistä, koska se valitsi ne aika nopeasti. Let's go. Eevee pistää homman käyntiin, se tulee Mewtwo. Onkohan se mega-versio siitä? Ja kumpihan mahtaa olla nopeampi? No, se näkee nähtäväksi. Kokeillaan Extreme Evoboostia. Aurasperä. Mä taidan kuolla. Perun puheeni! Huhhuh, kaikki statsit nousi. Ja tota noin niin... tehdään... Protekti ihan vaan läpällä. Koska me voimme. Me tiedämmekin heti yhden Pokemon, joka tulee sisään tälle Mewtwolle, Baton Pass. Heti päästiin käyttämään, tosi hyvä juttu. Keppi kouraa ja let's go. Okei, Jolteon, it's time to do. Sori, väärä sarja. Jolteon kehää ja homma hoituu. Meillä on plus 2 special defense, kyllä mä en uskon tämän elävä. Oi, kyllä imasta! Nyt lähtee Shadow Ball. Katsotaas, kuinka pahasti lähtee Mewtwo kävelemään. Täydet special attackit plus 2:lla ja pitäis upota. Siinä napsahtaa. Mä voin jo ounastella sweepiä tässä vaiheessa, koska me saatiin Evoboosti jo näin heti kättelyssä. Se olisi pitänyt tuoda taunteri tätä vastaan, mutta se ei tuonut sitä. Sieltä tulee Eventti, Shiny, Genesecti. Ja silloin Downloadi. Se sai attackia, koska mun defenssi on surkeampi. Ja mitä tässä vaiheessa ei voi muuta tehdä, joku Thunderbolttia. Ja se tekee rutkasti damagea. Ja se on siinä. Päästäänkö sviippaamaan vielä vai hoituuko helposti? Hoituuko tää liian helposti? Oi kyllä! Tämä on Jolteon sviippi with Extreme Evo Boost. Hidden Power Eyes. Let's go. Forfeittaatko vai annatko tämän mennä? Kyllä annat. Jolteon used Hidden Power Eyes on kuollut. Ei se selviä. Se oli meille voitto, hyvä! Saatiin käyttää Extreme Evo Boostia. Katsotaan, kuinka monta legendaarista tänään vielä sviipataan. Mä veikkasin väärät puksut. Mutta mun veikkauksista meni oikeaan 2/3 kuitenkin, että silti. Niin, tää 2DS piti päivittää tässä rekordauksen aikana. Tallennetaan vaan, koska tää oli sviip. Tämä oli hieno näytös. Päästiin Evo Boostia käyttämään. Jatketaan taistelemista. En oo käyttänyt 3DS pääsykokeiden takia, niin sit tota noin niin... En oo käyttänyt sitä niin tota noin niin... Sen takia... En oo ehtinyt päivittää. Ja tässä on muutenkin välissä tullut... Vähän... Kaiken näköistä, mutta nytten ainakin kiireetön ohje nyt voi taas painella wifi-matseja. Mulla olisi tässä välissä nyt, kun odotellaan pelaajaa, niin pyyntö. Elikkä seuraavaan wifi-matsi-istuntoon te saisitte mun puolesta sen sijaan, että ehdottelette pokemoneja ja tiimiehotuksia, niin nyt saatte ehdotella routeja. Valitkaa joku Pokemon-peli ihan ykkösgeneraatiosta tähän nykyiseen 7. Joku route, missä olisi mahdollisimman paljon niin kuin, monipuolisesti Pokemonia, että se olisi tosi monta niitä. Ei nyt tarvi olla ihan hirveästi, mutta siis täytyy ylittää 6 erilaista Pokemonia siltä routelta. Elikkä nyt te joudutte vähän niinku kaivelemaan jonkun pelin routen
ja sen haluamanne routen Pokemonien, niin kuin sen, mitä sen Pokemonien sillä alueella on, niin sen perusteella mä valitsen. Koittakaa olla mahdollisimman niin kuin semmosia, että olisi monipuolisempaa Pokemonia, koska... No tiedätte varmaan, kyllä mä haluan nyt 6 erilaista Pokemonia, eikä monta samanlaista. Esimerkiksi Routa, jossa on pelkkiä Tentacool ja Magikarp, eihän semmonen tiimi toimi. Kaiken järjen mukaan. Niin tosiaankin ehdotelkaa mulle routeja tällä kertaa. Niin routet kehään, että... Ja sitten sen routen... Mä arvon sen routen ja sitten sen routen Pokemonista mä rakennan tiimiä ja tuon sen Battlespottiin sitten ensi kerralla. Ja mun piti ottaa Battle Royalty musiikki. Mä saan väättää, koska mä vaan soittelen täällä ihan miten sattuu ja... Tota noin, niin... Joo. Enkä oo taas muistanutkaan laittaa 2DS:ää taas laturiin, kun palkki näytti kakkosta, että... Saa nähdä, milloin se rupeaa hälyttää. Ja mahtaako tänään nyt tulla ollenkaan vastustajia? Odotetaan, että tulee. Noniin! Mr. Funky Germany Berlin. Vihdoinkin tuli haastaa, piti toisen kerran yrittää uudestaan. Pelipper Kabutops Solgaleo Pikachu Ashin lippalakilla. Nyt nähdään se ekaa kertaa, se eventti on voimassa. Omastar ja Victini. Tää on vesitiimi, olettaisin, ja se valitsee varmasti Solgaleon mukaansa tähän taistoon. Että veikkaisin näitä vastuksekseni. Otetaan Eevee, Leafeon ja Sylveon. Joo, mennään tällä. Tää porukka vie nyt meidät toiseen matsiin ainakin. Mr. Funky, hänellä on Ash. Siis täällä Pikachuilla nyt on tullut toiminen eventti, jossa toi Ash Pikachu saa siis tämän jonkun Ashin lakeista. Ja nyt tuolla on toi vissiin ykköskauden Ashin toi lippalakki. Ja tosiaankin mulla sitä ei ole, koska mä en edes oo tietoinen näistä eventeistä, että onks ne vielä Suomessa. Ja tämä on Shiny. En edes ala puhumaan siitä, että tämä on tiimi on varmasti luotu. Tiedätte kyllä millä. Tehdään... Protect, koska se tekee varmasti jotain murrikaani. Jep. Tuodaan Sylveon sisään. Koska Eevee ei outspeeda Pelipperiä. Ei millään. Hurrikaani olisi varmaan tappanut, mutta ei se Sylville tee mitään. Tehän Moonblasti, se voi aiheuttaa special attack dropin, jos meiltä onnistaa. Ja hyvä, me kulutetaan sen sadetta samalla tällä Protect-jutulla. Moonblasti tekee hyvin puolet. Sitten Moonblasti uudestaan vaan Skalli. Optio vaihdettu. Ainakin me päästään eroon sateen aiheuttajasta. Ja voidaan uhrata Sylvi, jos se on nyt on Sylvi, se nimi. Että nyt ollaan ainakin vesihasardi saatu pois pelistä, eli nyt ei voi sadetta enää laittaa. Mut sitä saattaa olla Dumbrock. Otetaan huomioon, sade voi vielä kestää. Dumbrock on mahdollinen. Ja kyllä tää on Shiny-tiimi. Minkä takia? Nyt ei olla hiljaa tästä asiasta. Nyt sanotaan nämä kaikki asiat suoraan. Minkä takia ihmisten täytyy muuttaa ne epälegittipelaajat, jotka tekee poikkeuksensa Shineeksi? Mikä pakkomielessä siinä on? Siis mä olen puolilegitti ihminen, eli mä breedaan nykyisin mun eläimiä ja kehitän ne legitisti, mutta ainoa asia, mitä mä näitä saatan muuttaa, on laiskuudessani vain IV-arvot. Enkä mä muuta Shineeksi, kyllä mä itse ne haluan löytää. Come on, ihmiset!
Meidän täytyy uhrata Sylvi, me ei selvitä muuta. Waterfalli tulee ja se on stabia ja... Ouch. Kivi-isku saattaa olla todellinen uhka myöskin, koska se on tietenkin kivi-pokemon ja silleen. Tehdään Leaf Blade. Me tullaan kyllä häviämään tää, koska nytten toi Stonehenge se osuu ja... Jep, ei elänä. No, tää oli tiedossa. Tämä häviää. Ainoa se, mitä mä nyt voin tehdä, on spämmi ton sateen loppumisen. Mä stallaan vuoroja. Ihan vaan piruuttaakseni. Ja se oikeesti, vaikka mä olen puoli legitti pelaaja, eli ainoa legitti se, mitä mä teen, on breedaan pokemonit. Kehitän ne itse. Breedaan niille egg-iskut. Ihan itse. Mä yritän nyt mahdollisimman paljon itsekin rupea tekemään legitisti asioita, koska... Ei se tee hyvää mieltä, jos tekee tollain. Mutta koska mä haluan tuottaa teille kontenttia, mun on pakko tehdä näin. Ja enkä mä halua turvatu showdown, niin mä haluan oikeallakin vehkeellä tehdä tätä juttua. Evo Boosti tehdään se. Nyt ihan viimeistä viedään. Tässä akku kuoli. Ja niin kuoli Eevee. Saatana. Nauti siitä sun hakkeroidusta Pikachu-hatustas, koska sitä ei varmaan ole Euroopassakaan. God damn. Kerrankin Arska suuttuu tämmöisestä. Siis vaikka... No, te tiedätte, mä oon nyt tämän tuhannen kerran jo selittänyt, että mulla on laite, mutta mä en oo niin tyhmä, että mä muutan kaikki mun otukset shineiksi. Mä en oo semmonen ihminen. Mä mieluummin löydän sen ihan itse. No niin, Argentiina, Buenos Aires, Silver. Mahtaako olla se johtori vai Silveri? Ei voi olla todellista! Hyvä on. Mä en enää välitä. Netti on ollut tänään jo niin huono, että... ei voi mitään. En voi mitään enää. Niin, onneksi tässä välissä tuli netti katkoksia, koska meikäläinen oli niin ajautunut tähän legittiusasiaan, että unnetaan se nyt olla ja keskitytään tähän olennaiseen. Pokemon Trainer Silver. Ja tosiaankin tässä ehdin jo mainita, että vielä kertauksena todennäköisesti tuli leikkaamisen pois, joten mainittakoon se nyt. Mainittako se nyt, että onnistuin breedaamaan tässä toissa kerralla yhden shinin. Mä yritin breedata Alolan Sandshrewejä ihan piruuttaakseni. Mä halusin Masuda-metodia kokeilla. Ja 36 munan kohdalla sieltä tuli shiny Alolan Sandshrew. Ja mä olin silleen, että kyllä. Protektataan. Tässä vaiheessa. Paitsi jos sieltä tulee Geomancy. Sit mä oon kusessa. Jos sieltä tulee Geomancy. Sieltä tulee Dazzlinkin, koska tämä... Tätä pilaajaa ei kiinnosta. Paina nyt se baton päässä, äläkä mene Pokemonia vaihtamaan, ei se niin toimi. Evobusti menee hukkaan, jos mä vainan sen. Ai silläkin on Protect. Se oli turha Protecti. Koska nyt tulee... Hyvät naiset ja herrat, se on maskotin vuoro näyttää, mitä se osaa. Lase on näytä meille. Miten homma hoituu. Tee Ice Beam. Kerrankin. Ice Beam, tee se. Vedä se matalaksi. Näytä meille, maskotti. Ei! Laseon on bulki. Kyllä. Frostbreed. Sillä on 90% akkuasi. Oh damn, olis pitänyt käyttää Shadow Ballita joku vastaava. Älä nyt Frostbreed missaa kumminkaan. Yes!
pakkashengitys, kiva liike vaikka. Ja se tekee aina kritin, siksi mä tykkään käyttää Frostbreathia. Mä oon käyttänyt Joyscarf Glaceonia Wifissä Frostbreathillä. Ja se on tappanut kaikki eteen tulleensa. Mä taisin soveltaa sitä muistaakseni silloin, kun mun piti Orasin aikana tehdä mun lempipokemonien tämä tiimi mun lempipoksuista, niin siinä piti, päätin käyttää hyödyksi. Ei Solgale, joka on pärjännyt. Glaceon, sviippaa tää meille! Tee tästä hypein momentti! Ja mun täytyy nyt sit varmaan tuoda Umbreoni jossain vihimatsissa takaisin. Kyllä! Glaceon on sviipannut! Glaceon sviippi! Mä en riskera mitään. Ice Beam, tykitä se alas! Glaceon sviippi! Arskan historian eeppisin tilanne! Se on siinä! Glaceon sviippi! Vit! Extreme Evo Boost! Yes. Harmillistattava Poreonia ja Leafeonia en päässeet tänään käyttämään, joten he tulevat sitten palaamaan takaisin Umbreonin kanssa joku päivä. Tai oikeastaan tehkööt paluun toiseen Eeveelutio-sessioon, josta sitten mä tulen heittämään pois Glaceonin, Jolteonin ja Sylveonin, koska heitä käytettiin. Ja se oli siinä. Mä tallennan mun jokaisen Extreme Evo Boosti-matsin. Se oli siinä! Yes! Tosiaankin tän tiimin ehotti muuten nykyiseltä käyttäjänä, entinen käyttäjä Finplayer Game, nykyiseltä mieltä Jyte HD ehdotti tämän tiimin. Nyt se käytettiin, olen nyt iloinen, kaksi Pokemonia sviippasi tänään ihmisiä ja tää sessio on ollut legitismistä kyseenalaistamista ja erittäin suurta huutamista, koska Eeveelutiot sviippaa Extreme Evo Boostin avulla. Tämän pitäisi olla Extreme Eeveelutio Boosti, koska ne sviippas. Noin. Tosiaankin ensi kerralla laitaakaa tosiaan routeja. Nyt kaivatte sen Pulpapedian sieltä esiin ja googletatte routen jostakin haluamastanne generaatiosta ja sieltä joku route, missä on paljon Pokemonia monipuolisesti, eli niitä on paljon siellä, eikä vain kolmea. Vain kolmea Pokemonia. Semmosia routeja mä en kelpuuta. Ja niistä mä arvon seuraavan. Elikkä lähdetään routetiimejä kokeilemaan ensi kerralla Battlespottiin. Tosiaankin, jos tykkäsitte, niin tykätkää ihmeessä. Tosiaankin mä edes kysele näitä juttuja enää. Eikä mä kyselekään, koska aina kun mä oon kysellyt, niin silloin ei tule. Joten Arska, älä kysy. Tosiaankin, aion vielä joskus Eeveeden kanssa lähteä tällaiseen samaan rampatukseen. Mut mä tuun jättämään Sylveonin, Glaceonin ja Jolteonin pois, koska ne pääs kentälle. Vaporeon ei päässyt ollenkaan kentälle, Leafeon epäonnistui Kabutopsille. Ja sitten täytyy tuoda Flareon, Espeon ja Umbreon kehään, elikkä Espeon, Umbreon, Flareon, Vaporeon ja Leafeon ja Eevee palaavat joskus tulevaisuudessa sviippaamaan Battlespotin kansaa. Joten mennään ensi kerralla route-tiimiehdotustenne parissa, odottelen innolla niitä. Mennään ensi kerralla, se on Morjens!